Huomenta. Kello on 9:55. Mä lähden täältä Iisakijärven autiotuvalta. Siellä oli yksi seinäjokelainen herrasmies yöpymässä samaan aikaan, niin en sitten tohtinut siinä sit kauheasti mitään kuvalla ja muuta. Ja yö meni oikein hyvin ja oli hyvää seuraa. Ja hänelläkin oli matkaradio mukana. Se oli aika symppis, että on kiva kuunnella radioa ja vähän ehkä uutisiakin välillä. Tää ei ihan pimennossa mene. Toisaalta se on kyllä kivakin mennä pimennossa, mutta välillä on ehkä ihan hyvä muistuttaa tämän sivistyksen olemassaolosta. Mutta joo, tässä mäkeä nousen samaan aikaan, jos vähän puuskuttaa, niin pikkasen on jalat turvonnut, mutta ei mitenkään pahasti. Ja vähän toi vasen polvi tuntuu semmoiselta aavistuksen nesteiseltä. Ei mitenkään kauhean paha, mutta semmonen vähän, että pistää vähän mietityttämään, että mitenköhän tässä käy. Mutta tänään pitäisi olla helppoa merkittyä polkua koko paluumatka, niin toivotaan, että se siitä sitten menisi ohitte. Ja saa nähdä, onko mun täydennyspaketti vielä ehtinyt perille, että jos ei ole, niin sit se on väkisinkin lepopäivä, että mä luulen kyllä, että mä otan tosta Sevettijärveltä jonkun mökin tai huoneen tai jonkun jostain, missä pääsee sitten suihkuun, että pääsee sitten vähän peseytymään ja näin, ja sitten tarvii, no jos se täydennyspaketti on tullut, niin sortata kaikki kamat ja miettiä, että mitä sitten ostaa siitä Sevetin baarin pikkukaupasta. Ja tietysti haluan syödä hyvää kunnon ruokaa ja semmoista, mutta joo, pikkasen on tämmönen pilvinen päivä. Joskus 4 aikaa iltapäivällä on luvattu, että alkaa satelee enemmän vettä, että muuten saattaa semmoista pientä tihkua tulla, että tää on oikeastaan ihan mukava vaellussää, että ei tule liian kuuma. Ja ainoa, että mun pitää kyllä vielä olla tarkempi tuon juomisen kanssa, että eilen istuisin tuvalla varmaan useamman tunnin ja olin juonut aika paljon ennen kuin meni ekan kerran huussiin, että oli päässyt näköjään silti vähän kuivumaan taas kroppa, että mutta joo, eiköhän tää riitä taas tästä monologista ja jatketaan sitten matkaa. Ja jos en sanonut, niin 18. vaelluspäivä lähti nyt käyntiin, että johan tässä on jo käveltykin. Vedin äsken lipat, nilkka veti ympäri. Vähän ikävän kuuloinen rusahdus kuuluu, mutta tarvii toivoa, että mun löysät nivelsiteet antoi sen verran myöden, että ei tää nyt äidy tästä pahemmaksi, että toivotaan. Kyllä mä nyt ainakin tässä kävelen, kyllä se vähän tuntuu, mutta oli kyllä, en tiedä, vitsit kyllä. Kyllä nyt harmittaa. Ihan omaa tyhmyyttä, kun keskityin ihan muuhun kuin siihen, mihin katsoin jalkoihin, niin semmonen pieni kuoppa. Vitsit. Kyllä tää vähän nyt tuntuu. No, katsotaan mihin tää menee. Mä palaan myöhemmin. Nyt mä keskityn tähän kävelemiseen ja en kuvaa sitten vähän aikaa mitään. Huono tuuri kyllä.
Okei, en kuvaa tätä. Joo, sen verran haastavaa touhua nyt, että ei kyllä tätä kuvata. Tuosta rannasta, kun otti tuosta ylemmästä kiinni ja kävelee tähän veneeseen niin, että pitää tuosta ylemmästä kiinni ihan tuolta rannasta asti, niin sitten tähän pääsee vetämään. Mutta muuten se nousee niin korkealle, että ei sitä saa tuolla täällä veneessä nyt toivottavasti kukaan ei kauheasti ala hyppimään. Mutta eiköhän lähetä vastarannalle päin tästä. En mitti kauheasti tässä nyt hengailla, että ei vaan sattuisi lisää mitään ikäviä juttuja, mutta hieno sumu tuolla kauempana. Mutta pistetäänpäs nyt kiskoen, niin päästään yli. Terve! Pieni sadekuuro pääsi yllättämään, sitä piti alkaa sataa vasta 4 aikaa, mutta näköjään tuli tämmönen kuin paikallinen kunnon kuuro ja se kyllä kasteli huolella ihan kaikki paikat. Ja yllätys, yllätys! Mulla oli ne kuuluisat viimeiset 3 kilometriä jäljellä. Mutta joo, semmoista. Mä oon tullut vähän hissukseen sen nilkkajutun jälkeen. Täällä on ollut yllättävän kivistä ja juurista tää polku ja sitten kun on satanut vettä, niin aika liukkaita ja no, en oo uskaltanut sitten lähteä rykimään, kun mä vähän pelästyin sitä nilkkaa, että kyllä se vähän sattuu, mutta ei mitenkään pahasti. Ja joo, mä en vielä tiedä sen huomisen päivän ja muun suhteen, että katsotaan nyt, kun mä pääsen täältä metästä vekeen ja saa kunnon ruokaa naamaa ja muuta, että mikä tässä on homman nimi, että mitä mä teen, mutta tälleen vaihteeksi sadevehkeessä täällä. Joo, kasteli kyllä ihan huolella. Mutta semmoista. Jatketaan nämä viimeiset 2 kilometriä tästä vielä. Siis mä oon melko varma, että mä aamulla letitin mun hiukset. Äsken mä ihmettelin, kun mä yritin saada tätä sadekamoja päälle ja näitä hiuksia tänne hupun sisään. Että miksi hemmetissä nää ei tuu tänne hupun sisään, niin mä oon näköjään varmaan sitten mennyt ponnarin poikki. Nyt nämä hiukset on auki. Että tälleen. Tän takia ne on aina letillä, koska muuten ne on tiellä. Tunketaan ne nyt tänne sitten jonkin hupuun sisään. Ei vitsit kyllä. Kyllä tästäkin tuli aikamoinen päivä. No ihan hyvä. Toivottavasti mä saan jostain jonkun mökin tai kämpän tai jotain. Että en haluaisi mennä kyllä nyt mihinkään telttaan yöksi. Sen verran mukavuuden halunen kyllä on, että joo, mutta jatketaan tähän. Sauna, ruokaa, ai että, kyllä nyt kelpaa. Sopivasti kello tuonkin tulikin, kello on 20:04.